Meillä ei ole tarvetta lisäydinvoimalle, eikä tulevaisuudessa myöskään jo nyt käytössä olevalle ydinvoimalle. Ydinvoimaa puolustellaan ympäristösyillä, vaikka todellisuudessa ydinvoima on ympäristölle ja ennen kaikkea ihmisille vaarallinen energian tuottamismuoto. Ydinvoima tuottaa vaarallista jätettä jo uraanin louhintavaiheessa, jolloin erityisesti vesistöt ovat vaarassa saastua kemikaaleista ja raskasmetalleista. Uraania on louhittu jo vuosikymmenien ajan erityisesti Afrikassa, jossa alkuperäisväestön elinmahdollisuudet on usein tuhottu ja väestö on näin pakotettu lähtemään kotiseudultaan meidän hyvinvointimme vuoksi. Kuitenkaan monet tahot EU:n alueella eivät ole valmiita auttamaan näitä rikoksen uhreja ottamalla muun muassa pakolaisia vastaan. Puhuttaessa lisäydinvoiman tarpeesta unohdetaan mielestäni liian usein se, mistä tarve lisäenergialle johtuu. Näin taantuman aikana teollisuuden lomauttaessa työntekijöitään on helppo huomata, kuinka epäterveessä talousjärjestelmässä elämme. Ihmisten toimeentulo on asetettu riippuvaiseksi mahdollisimman suuresta uuden tavaran ja näin myös jätteiden tuottamisesta, mikä taas vaatii koko ajan energian tuottamisen lisäkapasiteettia ja entistä härskimpiä luonnonvarojen epäeettistä tuhlausta. On aivan eri asia valmistaa käyttöesineitä todelliseen tarpeeseen kuin keinotekoisia tarpeita luoden voittojen maksimoimiseksi. Maailma ei pelastu vähemmän energiaa kuluttavilla mukaan ekologisilla tuotteilla energian ja luonnonvarojen kokonaiskulutuksen kasvaessa. Tuotteen elinkaaren aikana energiaa ja luonnonvaroja kuluu huomattavan paljon muutenkin kuin vain sen verran, mitä käyttäjä ottaa pistorasiasta. Mielestäni poliittiset päättäjät ja suuryritykset ovat niitä tahoja, joiden päätöksillä asioihin voidaan vaikuttaa, mutta myös meillä tavallisilla kuluttajilla on syytä katsoa peiliin ja miettiä, mitä voisimme kenties tehdä toisin. Niin te hyvät kuulijat kuin myös minäkin. Ja mikäli olette samaa mieltä, voitte äänestää europarlamenttivaaleissa minua, SKP:n ehdokasta Aapo Toivasta. Kiitoksia kaikille ja puhemies.